Niin justiin. Hyvä. Tainnut tajuta, että mitä se on. Niin, mitä tapahtuu, joo. Se on nimeltään... Saaka. Saaka. Terve! Terve! Onko tippunut parvekkeelta? Onko? Onko tippunut? No olet. Niin, älä tunge sinne. Älä. Hyvä. Kato. Saaka. Saaka, kato. Kato, kato. Onko mahtava? Onko? On mahtava. Kunnolla kiinni. Kunnolla kiinni. Siitä ota. Onko kiertänyt missään kiinni. Kunnolla tuosta. Ja karvakki väliin. Hyvä. Hyvä. Tuossa. Ei päästäkö siitä. Hyvä. Noniin. Anna mulle. Hei, älä ala jyrsiä. Hei, älä ala jyrsiä. Täällä. Hyvä. Hienoa. Ja kunnolla. Kunnolla. Hyvä. Kunnolla. Tuossa. Ota pehmeämpi. Onko sulla omaa lelua matkassa? On. Annappa se suoraan. Kato. Tämä on oma. Tämä on oma. Tämä on oma. Täällä. Hyvä. Eli kunnolla pidä kiinni. Ei äiti auta nyt sinua. Kato. Tuossa. Hyvä. Hienosti. Noniin. Kunnolla. Joo. Hyvä. Vedä, vedä. Vedä, vedä. Hyvä. Hieno. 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 Hyvä. Noin. Hyvä. Saa vain pois. Oli hauska. Sitten tulee tänne päin. Tämä meni pisaralinssiin. Näkyy tuossa. Otapas. Nyt se on se Jari selän kohdalla näkyy. Nyt pitää tulla. Hienosti. Nyt voit mennä kyykkyyn ja katsotaan ihan rauhassa. Hienosti. Hyvä. Hieno. Missä? Oliko kauan? No, hyvä. Käyt tulosuunnassa kävelemässä. Saadaan ääntä puhuttua. No, ja sieltä voit tulla takaisin. Sitten tulet tästä minulle kertaan. Hyvä. No. Ja tulee. Aika hyvä niin. Se oli SM. Se oli SM.
sinua, vaikka kuinka yritti sanoa, että ei tässä olisi tappelee. Hyvä. Tule vain. Eikö uhkanut sinua? No, puri kahdesta. Niin. Riittää antaa ohjeet tuosta. Kotoa. Kyllä se kotoa riittää. Siinä on muutama semmonen kohta, niin rajatapauskohta, jota joutuu vähän miettimään sitten, että miten, ettei lähde toisaalta rokottaa samaa asiaa useammasta paikkaa ja sitten jos jossakin vähän antaa koiralle eduksi, niin ihan kaikessa tulee annettua koirallekaan eduksi. Että saisi semmoisen järkevän kuvan siitä koirasta niin sanotusti. Toimintakyky, jos lähdetään siitä liikkeelle. Pimeä huonehan oli huono, jos lähdetään sulle kestää sanoa näin. Se oli huono, eli se ei kyennyt siellä menemään. Mutta nyt sitten siinä oli semmoinen aika hyvä juttu, että sitten kun se ylitti sen kynnyksen sinun avulla, niin sitten siinä ei ollut mitään. Häntä ei ollut koipien välissä, mitä tämä hyvin hanakasti pukkaa sinne ja kertoo sillä, että nyt on jännityksiä. Siinä se meni ihan rennosti eteeni, sitten kun se pääsi vain sen kynnyksen yli. No, siinä vaiheessa oltaisiin voitu sanoa, että se toimintakyky jäisi sitten sinne miinuksen puolelle. Mutta sitten jos katsotaan näitä muita osa-alueita tässä, seinä, jossa se ei kykene ihmistä vasten nousemaan, eli terävyyshän on pieni, sillä ei ole semmoista vaihetta kuin aggressio eikä tarvi ollakaan, niin se kykenee ottaa sen vastaan niin, että se lukittee kohteen ja katsoo tällainen. Ja se tuijottaa vain. Eikä ilmekään värähtänyt, kun se tuijotti. Niin, tuijotti. Ja sitten siinä tietyssä vaiheessa se lyö kenttään ja sanoo, että älä nyt hyökkää, että minä en nouse sinua vastaan. Mutta se ei ole missään remmin siellä takapäässä, niin kuin, että äiti, vaan se ottaa sen ihan itse vastaan. Siihen ei se sinua sinne kaivannut kaverikseen niin sanotusti. Ja sitten se oli yllätys, että se oli ihan äänetön siellä, niin voisi olla se pitkään kiljahu ja niin haluan pois. Joo, ei sillä ollut semmoista vaihetta missään vaiheessa. Tietenkin sitten myöskin puolustushalukoe, kielekkahan siihen vaikuttaa. Kielekkahan on myöskin sen erikoiskoe, niin kyllä se nousee siihen plussan puolelle, eli kohtuulliseen. Se pimeä huone oli ainut semmoinen, mikä oli selkeästi tästä linjasta poikkeava tavalla. Siellä se ei ollut omillaan. No terävyyden sanoin jo pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua heti kaveri, kun sitä kohtaan on kaveri, vaikka se on kovassa jännityksessä. Puolustushalu, kuinka se puolustaa sinua itseä laumaansa, no se kertoo sitten pienellä. Häntä pysähtyi ja sitten tuli pieni vastaaminen, että aivan mulla täällä aavistus sitä on, eli pienen verran on ja sitten äiti hoitaa loput. Eli pieni puolustushalu +1. Sitten taisteluhalu, kuinka se nauttii taistelemisesta. No, erikoiskokkeessa nähtiin vähän leikkimistä, eli sitä, että pikkusen maaoraavan perseessä vai mikä se olikin, roikuttiin pikkusen niin sanotusti. Sitten tietenkin se vastasi kelkkaan jollakin lailla aavistuksen siinä hyökkäyksissä, terävyydessä kautta puolustushalussa. No kohtuullinen pieni miinuksella, kohtuullinen plussalla. Tällä se on kohtuullisen pieni. Eli nyt tulisi sinne väliin. No tämä me ajatellaan koiralle eduksi, että kun se ei kykene ihmistä vastaan nousemaan, se tappeli kelkkaa vastaan, niin se yltää juuri ja juuri niin rimaa kannakkeilla niin hyppien siihen kohtuulliseen plussakkosseen. Hermorakenne, heikkohermosuus, vahvahermosuus, se on hieman rauhaton. Varmasti niin, kuvastaa aivan pirun hyvin tätä koiraa sanoinakin, hieman rauhaton. Eli polkkaa paikallaan ja pitää vähän hyppiä ja vähän louskutellakin ja kai ei pysty olleen vain yhdessä paikkaa, vaan koko ajan pitäisi olla jotakin, mitä se nytkin tässä tekee. Tämä ei ole normaalia, että äiti seisoo vain ja juttelee, vaan nyt jotakin pitäisi olla sähyä. Mutta nyt sitten kun lähdetään siitä taas menneen sinne temperamentin puolelle. Eli sanottaisiin nyt, että selvä, se on häiritsevän vilkas, se sählää. No ei se sitä ole. Sitten kun se saa ärsykkeen, joka riittää, niin se keskittyy tosi tarkoin siihen. Mikä myöskin katsotaan aina, niin kuin ainakin mie katoo ja varmaan Riittakin, on se, että puolustushalun jälkeen, jos se uhkaaja on pystynyt toteuttamaan sitä niin paljon, että vaikkei se kykene vastaan puolustukseen, niin se jännittää sen ihmisen seurassa. Joka tapauksessa, koska ei se nyt ole ihan normaalia, että hyökkääjä ottaa remmistä kiinni. Niin se kykenee rauhoittumaan tuonne
paikalle. Eli se jäi siihen ja ootteli hyvin rauhallisesti. Ei sillä ollut mitään tarvetta, että nyt äkkiä äitin luokse. Tuntee ilmeisesti käskyn istu, mutta ei. Ei halunnut ehkä toteuttaa sitä. Kyllä se osaa sen, niin tietää myös, että sieltä ei pitäisi lähteä. Ja nyt sitten helpolla tuli tällekin sanottua, että no se on erittäin vilkas. Tämä sählääminen tulee sieltä hermojen puolelta, ei temperamentin puolelta. Koska se kykenee hyvin keskittyyn asioihin ja ottaa hyvin järjestelmällisesti nämä ärsykkeet, mitä tulee. Eli puhtaan vilkas se on kaikesta huolimatta. Kovuus, muisti. No kuinka se muistaa järkytykset? Haalari, tynnyri. Eli molemmissa tuli säikähys. Niin jos me mentäis pelkällä erikoiskokkeella eli haalarilla, niin me pantais, että kohtuullisen kovaa. No eihän tämä ole kohtuullisen kovaa. Se on ehdottomasti hieman pehmeä. Eli se kyllä muistaa asiat, mutta sitä se ei pitänyt niin voimakkaana sitä haalaria, että sitä olisi tarvinnut enää väistää. Aivan. Mutta kyllä siellä pehmeyttä enemmän onko kovuutta ja sehän itse asiassa niin pitää ollakin, että se on kauko-ohjattava koira. Hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin ja laukaus varma. Ja miinuksia ei nyt tullut mistään ja plussia 170. Herra Jumala. Niin. Ja hyvin ohjaat sitä, että jos se olisi semmoisella hiippailijalla, niin se olisi huonompi se suoritus. Mutta kun siihen menee reilusti ja reippaasti ja rennosti, vaikka jännitäkin po rautakanki, niin silti se menee hyvin. Kyllä minä otin itse asiassa varmaan sinne saanpintaan korkeintaan. Mutta on se niinku setteriksenä se on poikkeuksellisen tuommoinen niinku reipas, koska mutta me luulen, että siellä on monilla settereillä on koulutuksessa otetaan silloin pentuna nimenomaan otetaan pois se kaikki semmoinen sählääminen, niin sitten ne menee niin rautakanki perseessä ja korvat huilussa koko ajan. Se justiin näin. Ja nytkään kun se vaatii actionia. Eikö sä ymmärrä leikkiä koiran? Tee jotain. Sitäkin se kuuluu vapaan kasvatuksen linjan. Niin, tämä se on. Joo. Hyvä saaka.